Jodi, ja se on tiedätte kyllä mitä ja tiedätte kyllä mistä. Joo, tultiin kahtomaan, nyt kun vesi on laskenut, niin tämä paikka. Tuollahan se on se ottikivi. Viime kautena en mahtanut saada tosta ainuttakaan kalaa. Mutta. Sitä edellisen vuonna niitä tuli just tosta kivenkupeesta. Katsotaan, onko sille... No, nyt en mitään, mutta ei nyt mennyt sinne päinkään, mennyt piti. Voi se kala olla tuossakin. Niin olisi voinut olla, mutta eipä ollut. Saataisko me nyt heitettyä sinne oikeaan kohti? Dodi! Nyt kuule. Kohta näette. Siitä se iskee. No, olisi voinut iskeä. Huone eipähän isken. Juuri, mitenkäs tässä? Joko on tullut kaloja? Tuskin. Ei tästä ole yleensä saanutko vasta joskus kesäkuun puolella kaloja, mutta kokeillaan. Ja eikä sille korkealla vedellä. Niin aika huonosti on tästä kalaa tullut. Sitten kun on matalalla. Matalalla. Kato, mä osaan taas puhua. Niin silloin yleensä tulee paremmin. Noni. On siellä joku kala. Sentään. Joku kaiffari löytyi. Tuulillaanpas tänne päälle. Kakirja kaiffari. Jos siinä kertaa oli yksi, niin kyllä siinä nyt on toinen niin jossain. Se on ihan tuolla. Noni, ja irti. Onhan koukku käynyt kivissä, kun nää nyt karkailee. En tiedä, mikä on. No, siellä oli. Kokeillaanko vielä tuosta sitä kalaa. Noni, siinä on kiinni. Siinä olikin. Hyppyjä irti. Joopa joo. 5/5. Tällähän tätä, minkä viime syksynä sidoin tämä vihreä, keltainen, oranssiko toi on siinä punaistakin. Tuohon 5 gramman päähän. Silloin ainakin toimi. Katsotaan. Iskis. Iskisikö ne tähän näin ikkästi? Ennemmin tai myöhemmin se nappaa. Noni, siitä nappas. Ei, tää on joku affena. Affena. Noni, oikeassa olin. Affenahan se. Semmonen. Semmonen räitäpaita. Ei hänestä sen enempää. Mikä? Haukkako täällä kiusaa? Hei, come on.
Mitä sinä tapahtui? Höyheniä on. Katsot, siinä oli kaksi samanlaista lintua, mutta... Mutta... Se nähtävästi koetti jotain pikkulintua ottaa, mutta... Kuinka kävi? Kuinka sille kävi? Pääskö se tänne turvaan? Pääs. Tuolla on. Tuolla on piilossa. Ole hyvä vaan. Toivottavasti ei käynyt pahasti. Et saanut haukka paistia. Osus! Se tuli taas. Väijymä. Se suuttu mulle. Joo. Suuttuko. Ei saanut sitä paistia. Se lähti. Lähti tosta tonne nonikkasti. Nyt ei sille nähtävästi pahemmin käynyt. Sorki kaikki haukkojen rakastajat, kun hätyytin sen pois saaliin kimpusta. Ei mahda mitään. Osus, mene. Siinä oli. Eikä tarttunut. Ei ne mitään ole lopettanut syömin. Kun vaan löytyy. Mutta ei. Ei tarttunut, ei. No, yksi kirre haaviin asti ja karkutuksia ja tärppejä. Ei mitään. Ihan hyvä reissu. Jatketaan huomenna taas yrittämistä. Jossa Hipäjokkeen, en vielä tiedä minne menisi, mutta... Mutta, siitäpä sitten näette seuraavan videon merkeissä. Että missä sitä ollaan käyty. Että palaillaan sitten. Joskus. Tulevaisuudessa. Että näihin kuviin. Se on moro.